3-8, ajoittain noin 10 metriä sekunnissa. Lukuista hyvä näkemys. Suomenlahden länsiosa, Pohjois-Itämeri, etelän ja lounaan välistä tuulta. Illalla suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 4 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen tuuli. Hyvä näkymä. Senkärjen eteläosa 60 metriä sekunnissa. Yöllä tuuli. Hyvä näkymä. Selkämeren pohjoisosa meren. Ja hyvä näkymä. Sää rannikkoasemilla tänään kello 11. Kotka-Rakka. 15. Selkeä. Yli 20. Helsinki-Katajaluoto 18. Eteläkaakko 4. Utuva. Kotasään 17. Kaakko 3. Melkein selkeää. Yli 20. Russarö 18. Tyyntä. Tyyntä. Toista. Etelä 5. Puolipilvistä. Yli 20. Melkein selkeää. Yli 20. Nyhamn 17. Kaakko 4. Selkeä. Yli 20. Kotka Sandöön 20. Tyyntä. Selkeä. Kaakko 4. Melkein selkeä. Yli 20. Rauma Puusta Jaskari 16. Lounas 5. Selkeää. Yli 20. Mäntyluoto 20. Kaakko 2. Puolipilvistä. Yli 20. Poikinpää 18. Luode 4. Melkein selkeää. Yli 20. Valassaare 15. Etelä 6. Selkeää, yli 20. Hailuoto, tuuli mitattu Marjaniemestä, 16. Kaakko 4, melkein selkeää, yli 20. Ja Kemi, yhden tiedot puuttuvat edelleen. Oulu, miinus 15. Pietarsaari, miinus 16. Vaasa, miinus 25. Mäntyluoto, miinus 20. Turku, miinus 22. Hanko, miinus 16. Helsinki, 18. Ja Kotka, miinus 23 senttimetriä. Sitten säätiedotus merenkulkijoille tänään kello 12. Tuulta. Yöstä alkaen lounaistuulta 3-8, ajoittain noin 10 metriä sekunnissa. Illalla tuuli heittää. Myöhemmin iltapäivällä ja illalla suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 4-6 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen tuuli.
tuuli väliaikaisesti tyyntyy. Hyvä näky. Selkämeren suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 3 metriä sekunnissa. Sää rannikkoasemilla tänään kello 11. Rankki 16 astetta. Tyyntä Utua. Näkyvyys yli 20 kilometriä. Kaupoida Brun 15. Kelkiää yli 20. Helsingin Katajavuoto 18. Eteläkaako 4. Utua. Yli 20. Kukassa 17. Kaakko 3, melkein selkeä. Yli 20. Russaröö 18, tyyntä, pilvistä, yli 20. Risma 16, etelä 5, puolipilvistä, yli 20. Uuttöö 18, etelä 3, melkein selkeää, yli 20. Nyha 17, kaakko 4, selkeää, yli 20. Kotka Sandö 20, tyyntä, selkeää, yli 20. Märket 19, kaakko etelä 4, melkein selkeää, yli 18, vuoden 4.
Something up ahead. Do you see it? Samma på svenska! Hei, Gert! Vår fin holidays holy. Ati? Did you miss me? Did you have peace in your sock? Yes. No. Bark, don't make a wound. You did good. Take my cassette player. You can borrow it. The song is a present from my friends to you. It will get you through the maze so you can do your job. Did that really just happen? Of course it did. He gave me his cassette player. Get me through the maze, huh? The janitor always has the keys.
Yeah, you want me here. Finding the projector was how this all began. What started in ordinary ends here. You, me, Dylan. We've all come full circle. There was a doorway here, to where Dylan and I went, where the projector took us, where we met you. The Bureau opened the same door here, but there's just an echo now. Are you close? Just on the other side? Projector's not here. Moved again. What did Darling do with it? I've got to find out. Towards screen, and the number 36. The topography of Slidescape 36 bears deep wave marks. On the slide and in the distance, there's a formation of five pillars, like crude, outstretched fingers. There were casualties on our first expedition. Communication is an issue. There is no sound there, as if you've gone deaf, and radios don't work. Correction, a resonance from an unknown source in part within the range of audible frequency. It acts in unpredictable ways, causing feedback loops that can tear you apart. Trench insists he heard something else. It made his ears bleed.
Our equipment found no evidence of anything beyond the primary resonance. Trench's medical tests show nothing amiss. The projected image from each slide is a physical portal into another dimension. Only one slide remains. Dylan's sister burned the rest in ordinary before we could intercept. The text on it, color slide film, this side towards screen, and the number 36. The topography of slidescape 36 bears deep wave marks. On the slide and in the distance, there's a formation of five pillars, like crude, outstretched fingers. There were casualties on our first expedition. Communication is an issue. Expedition 3. We located the source of the resonance in Slidescape 36. It is an entity, a living organism of a considerable mass. I've named it Hedron based on its physical shape. Hedron? We built a container for it. Was that you? Did he bring you here? Is that why you brought me here? You're here. You're here. They have you. I know you. I remember her from Ordinary. I thought I'd never see you again. Hang on, I'm coming. Child, a copy of a copy of a copy!